sitä vähän mäkin. Hei moi. Hei iisisti, hei. Mä kostan tän sulle. Hei Lupe. Älä väitä vastaan. Johannes tunsi olevansa kuin mukavassa paketissa. Hän tunsi vallan suljettujen silmiensä edessä ja venytti. Hänen kätensä kosketti jotain kovaa ja kylmää. Hän avasi silmänsä ja näki edessään kivisen muun. Missä hän oikeastaan oli? Markus ja Matias ovat Johanneksen lentoopettajia. Johannes on auto-onnettomuuden jälkeen muuttunut siipikansalaiseksi. Johanneksen ensimmäinen lentoyritys sujuu huonosti, koska hän tippuu mereen. Siipikansalaisten pitää itse opetella lentämään. Sinun pitää olla tilavassa paikassa, jossa on ainakin 10 metriä vapaata tilaa. Pidä siivet ylhäällä, jolloin lentosi voi onnistua. Johanneksen isän Yrjänän siivet ovat vahingoittuneet. Markus, Matias ja Johannes tulevat pelastamaan häntä ekoauton luota. Yrjänän vangineet naamiomiehet tulevat paikalle autolla ja juoksevat katsomaan paikasta, jonne hänet oli vangittu. Huomatessaan Yrjänän olevan poissa, miehet tulivat autokorjaamon katolle ja aloittivat tappelun, jotta saisivat Yrjänän takaisin kiusattavaksi. Miesten tehtävänä oli saada ulkomaalaiset pois Suomesta. Yrjänä oli taas tullut auttamaan ulkomaalaisia, jolloin hänet vangittiin. Pegasokset voivat lentää. Ne eivät tarvitse urkkumusiikkia, vaan selviytyvät tuulen ja runouden voimalla. Ne ajattelevat hikisiä, raskaita heporunoja, joita he lentäessään tankkaavat päässään yhä uudestaan ja uudestaan. Siipikansalla on siivet, jotka Una tatuoi sellaisiksi kuin he itse haluavat. Esimerkiksi Johannes halusi silmänkuvat siipinsä, joten Una maalasi ne Johannekselle. Kaikilla on siis erilaiset siivet niin kuin kuvassa näkyy.